Noh. Katsokaa, ei voi olla totta. Katso, sinä olet vanamies. Katso, ja nuori pois on siin. Ja katso, siin on se Lönkkäräinen. Kyllä, mitä katso siinä on? Kyllä kiinni, ha? Sä oot lähteneet pororeitille. No, ciao. Jah, midagi nyt kuule. Nyt tilanne on vittu ja perkele ja perhane ei lännä. Kuulge, lähdettiin aamulla tuolta Kilpisjärveltä ja ajateltiin näin, että noh, ehkä se ei ole tarpeeksi kilometriä ja suoraan sinne midagi, että se on leville. No, kuule, ajateltiin, että tulemme sitten puljupokka kautta. Hetä sitä puljuun ja pokkaan ja noh, kuule, täällä trallateltiin niin iloisesti, että noh, kuule, takapukki, noh, kaput. Se on ajot siinä, mutta noh, onneksi on väike kaatopullo. Se on siinä. Nyt mä alan joopumaan. Ciao. Vähän pelottaa, kun täällä erämaassa ollaan, että karhuja tulee. Onneksi on imitaattori, niin voi. Kaatopullo on nyt mennyt. Joo, midagi nyt kuule. On vain yksi, johon sä voit luottaa. Kalla hautauspalvelut. Joo, he hakevat kuule tällaisella mustalla kärryllä ruumit pois. Ciao.